synttäripäivä ja sininen hetki. Ollaan lähdössä Joutsijärvellä kelkkaretkellä. Kuu on siellä ja täysi kuu. Aurinko nousee Vammalasta päin. On sininen hetki täällä alempana. Valo tulee läpi ilmakehän, niin se muuttaa väri. Jaaha, sit ollaan Joutsijärven rannalla. Täällä on venelaskupaikka ja satama. Lähdetään kelkkaretkelle Joutsijärven ympäri. Hyvältä näyttää. 40 senttiä on kuulemma jäätä. Kestävä kauto. Me ollaan siinä jossa ja ainakin siitä lähdetään vasemmalla. Saaret, täällä on paljon saaria. Ne on nykyään kaikki koskemattomia, suojeltuja. Aurinko on jo ylhäällä, me ollaan vähän myöhässä. Siellä on tuo venelaskupaikka. Siinä on yli 100 soutupaatti. Täällä ei moottoripaatilla saa ajakka. Tää on niinku pienoisinaari. Oliko se 2% inaarin koosta. Tästä me sourettiin viime kesän ja juottiin tässä teetä. Nyt me mennään kelkalla sama reitti. Siinä on tämmönen aika hieno saari. Kesällä ihaili sitä. Sieltä rupeaa aurinko lämmittämään jo aika mukavasti. Se on joku nollakeli, sopivasti jäätynyt. Siinä on aika hieno. Siinä on haapa ja teeaika. Ensimmäinen kilometri tultu. Aurinko lämmittää. Ei ole monta viikkoa paistanut näin. Siinä on hieno suo. Kyllä on loistava keli. Siinä on jo semmoista ikimettä. Joutsijärven keskiosa näkyy tuossa sieltä. Siinä on tämmöistä mettä, kun ei ole ikätäkeinyt sitten 40 vuotta hakattu. Haapa. Tässä olisi majaval hommi, mutta tässä ei lähellä ole pessä. Laavu ja tulipaikka. Siellä on laavu ja tulipaikka. Meillä olisi puumut juotti juurteen. Sinterän näköjä uudet systeemit kesäksi. Puita on siinä. Tämä on hieno seuttu tämä. Nyt ollaan varjon puolella, mutta ei tuule. Nollakeli. Siinä on jäätäiset. Sitä on täällä monet hehtaarit. Ei matka eristy oikein kuin kuvatavaa ja kuvataja. Isoja aloja tämmöisiä. Siinä on lunta ollut varmaan ja mitä se siinä on. Siellä on mettäkouluranta. Siinä on laavu ja vene ja siinä on iso leve. Tämä pää on niin kuin mökkei täynnä. Siinä on joku seurakunnan ranta. Siellä on aittakin kaksi kerroksia. Siellä on jotain kalastajia. Ajattelin tuo, oletko te paikallisia tai? Joo, kun me ollaan paikallisia. Hän on Jyväskylä. Aha. Hän on Jyväskylän mies.
Kuvataan. Kaikki kuvaa. Kaikki kuvaa. Nyt otan semmoisen kilosen hauen, niin se mahtuisi saman kuvaan. Luistet ja hiihtelet. Tuo keskemmällä on parempi. Joo. Siinä on 2 kilsaa matka. Retkeilyä tulee lisää, kun päivä lämpenee. Aha, sieltä tulee hiihtäjä. Tämä eikö se luistelija? Joo. No, mun poika kalastaa kyllä vahvemmassa. Siinä on hieno mänty, tuommoinen hieno kivi ja siinä on mänty, niin kuin sokeritoppa. Täällä on mökkejä. Kaiken näköisesti. Siinä on ja suota. Kyllä täällä suoto. Tää järven pinta on vakio lähes. Kesät, talve. Hirsimökki. Se on kyllä hieno täällä rannalla. Täällä on mökkejä paljon, mutta ei se haittaa retkeillä. Siinä on tyrni, se on täällä harvinainen. Rauman saaristossa olisi paljon. Kuvasin kesälläkin. Siinä on paju kissoja täällä jo. Siinä on hieno pieni saari. Isoi mänty. Tää on Erämaajärvi täällä sit suurin osa, että mitä nuo mökit tuolla olivat. Ja sitten tuolla toisessa päässä on muutama. Sitten tuossa on pari autiotuppaa. Siinä on se ylityspaikka, siellä on vene. Kesällä siinä meni partiolaisen yli tosta. Ei nyt mennä lähellä, kun siellä voi olla sulaa. Me jatketaan tonne päin. Taidekivi. Hieno vihreä maisema. Jäkälä, lajeja on yli 1000. Tässä on jotta jäkälä. Siinä on hahmoja. Jäkälä, hahmoja. Lämmintä. Kuvata. Siinä on semmoinen kivitaide, niin kuin tunturi. Kato, tässä on tunturi. Näköjään. Kiveä sisällä. Kyllä mä näen lappilaiset kaikki. Onko se Tuurikaisten järvi tuolla? Siinä on silta, se polku menee ympäri järvejä. Siinä on silta. Mutta mun mielestä tuolla on vielä yksi. Tässä on se suurin ulappa. Joo, siellä on tuommoinen vene, voidaan vettä yli. Se vene on toisen vaijeritosa ja purjevene. Ja ei pääse siitä läpi, mutta ei ne tästä täällä olekaan purjevene. Joku menee lentäenkin. Hei, oletko tuo kävelyretkellä? Mä tulin pyörällä. Aha. Joo. Ajoin tuolta Tammen tilalta asti tonne. Tohon noin. Nyt mä ajattelin, että mä menen jotain teitä pitkin. Tai sit kokeile, millain toi jää kestä. Tai luonnossa liikkuja ja semmoista. Niin. Anna se kamera vaikka tänne päin, se on hyvä. Niin, se käykin nyt mennä. Anna, käydä vaan. Mä puhun uuden sen suoraan, niin nyt meitä ruvettiin kuvaamaan oikein urakalla. Yleensä täällä ei puhuta paljon kenenkään kanssa, kun ei nähdä ketään, mutta nyt on. Saattaa olla, että ensimmäiset, ketä on tullut vastaan tänään. Tultiin autiotuvalle. Tuurikangas. Autiotupa.
Mitäs siellä sisällä on? Maisemat, aurinko paistaa. Tavattiin tämmönen kuvaaja. Kyllä on lämmin. Hiukan tähän rupesi tuulemaan. Ei ole 1,5 vuotta syötty makkaraa, mutta nyt otettiin. Kun on synttäripäivä, niin ei semmoinen ole Mikkelillä makkara. Ei paljon parempa ilma ja keli voi olla. Kelkka on siitä hyvä, kun se ei lipsu lainkaan. Jos ne huijaa. Matio rupeaa hyytymään. Siellä nyt vasta me tulla siihen saareen, missä sääksen pesä. Mä hiukasta ihmettelin, että souturetkellä ne oli vaan molemmat siinä. Se on rauhoitettu saari tietysti. Täällä on tämmöisiä jämmät. Lahtia ja Niemiä portella. Itekin kun vahan koeta mennä. Siellä on autiotupa ja on retkeilijöitä laiturilla. Mennään katsomaan ketä on. Hei. Aika hyvä ilma. Oh. Todella hieno. Siinä on hieno kivi takaa. Mä en tiedä, onko se hieno, mutta tommonen erikoinen. Sisu ainakin. Tessu. Kato. Ei, salakoa, kun joku jakku. Niin katos tuota kameramiesten. Päästään sama kuva. Sitten no niin, hän heilu kyllä tykkäs olla. Anulle. Ei oo. Kokoontunut. Teetauko. Siinä on majava. Vähän syönyt ja kaatanut meiltä tämän pöytäpuu. Mä ajattelin pysyä pystyyn. Kettu on mennyt tämän koksin ilveksen jäljen. Vaikki sen makoi. Siellä on saari. Juu, tuolla nyt vasta näkyy se. Tulistelupaikka tuo kivikossa. Täällä on erämaata kivikkoja. Siinä on pinnasta sulaat. Rapisen jää. Siellä on tommonen, siellä on oja ja sieltä tulee vettä. Täältä pääs on. Mökki muutama. Me kurvata tossa sit jo ton takaisinpäin. Kulhan laavu. Kesällä paistettiin vissi, jotta syötti siinä. Vene oli tässä. Nyt täällä on puusavotta. Ruppe tuulemaan ja pilvisessä. Ruppe pilvistymään ja tuulee aika vahvasti, mutta tähän ei tuule. Ja aika lämmin. Meidän on loppu suoraan, mutta ei semmoinen retki ole mikään. Makkorapaikki. Nyt on otti kaasu. Rehuja. Oi. Makkaratauko. Mitä mahdoin kello oli jo? Joutsijärven reissu rupeaa olemaan lopuillaan. Kelkalla ympäröä kierretty. Varttia vaille kolme. Ai, se paljon vielä. Siellä näkyy jo meidän autokin. Aha, nyt tullaan. Perillä ollaan pian. Keli oli hyvä ja siitä me lähdettiin tonne